No niin, tervetuloa tänne Neuvottelit-kanavan ekstraan. Mulla on vieraana Kielisen ekonomiksen toimitusjohtaja Tuomas Malinen. Ja tää jakso on omistettu Toni Vuoriselle. Joo, kyllä. Kiitoksia, hyvä Toni. Eli sulle tuli erittäin hyvä idea, eli käydään ihan kalvoilla läpi pari tämmöstä eurojärjestelmää ja EU:hun liittyvää. Markkaan liittyvää. Markkaankin liittyvää niin, yleistä kysymystä. Joo, siis väärinkäsitystä käytännössä. Kysymyksiä vaan nämä on niin kuin väärinkäsityksiä, tahallisesti vääristeltyjä asioita. Joo, no nyt tulee totuus tästäkin asiasta. Kyllä. Vihdoin, että ei löydy Hesarista näitä graafeja, voi luvata. Joo, ei se, sitä ei tule tapahtumaan. Joo, mutta aloitetaanpa tämmöistä niin kuin hyvin yleisestä kysymyksestä. Varmaan hyvä täsmentää, ne graafit on meillä tossa, että kun sinne tulee vilkuiltua, että ihmiset ei joo, kyllä. Eli me upotetaan nämä kuvat, mutta siis ne jo meillä näkyy tuolla screenillä. Eli tämmöinen hyvin yleinen väittämä, että joo, mitä sä siitä markasta höpötät, silloinhan korot oli 14%, kun uskottavilla maailmanvaluutoilla ne oli jotain yksinumeroisia. Hmm. Tämä on hyvin vahva muistikuva, että näin se varmaan oli, ja tuskaa oli ja oli ikävää maksaa asuntolainaa ja siellä oli Saksassa ja Amerikassa sitten niin paljon helpompaa. Niin, no sehän ei pidä paikkansa. Meillä on tässä tosissaan, niin kun katsoo vaikka tätä euroalueen, tämä on siis euroalueen keskikorko. Ja tämähän olihan se toki vähän alempana tuolloin 1990-luvun ihan alussa, mutta se johtui lähinnä siitä, että Suomessa silloin puolustettiin tätä kiinteätä markkaa niin kuin käytännössä kriisioloissa jo, että korot jouduttiin nostaa äärimmäisen korkeiksi. Tai kiinteät valuuttakurssiin siis. Mutta sen jälkeen, kun tässä katsotaan, niin niistä hullutuksista ollaan päästy, niin kyllähän tuo niin Suomen pitkä koro ja 10-vuotisen valtionlaina korko, niin sehän on lasketellut tuolla hyvinkin Ruotsin tasossa ja monin paikoin jopa euroalueen keskikorkoa alhaisemmalla. Ei täällä ole niin kuin ei tällä ole niin kuin näillä argumenteilla mitään todellisuuspohjaa. Joo, eli tämä voi jakaa kolmeen osaan, niin kuin tuossa on jaettu. Eli meillä oli tämmöinen niin kuin hullutteluja tuolla 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa, jossa oli ihan semmoinen niin kuin kiinteä kurssijärjestelmä uskomus, että on hyvä asia kiinteä. Niin sitä oli globaali ongelma oikeastaan. Joo. Silloin Saksakin oli sitä mieltä, että tämä on nyt best practice, ja sitä ei oikein kyseenalaistettu. Joo. Muutama hassu ekonomisti piti tätä jo silloin hulluutena. Ja niin. No sitten kun tuli ongelmia, pankkikriisiä ja muuta tämmöistä Saksan yhdistymistä ja muuta semmoista, niin sitten pitikin korkoja nostaa, koska nämä kurssit ei ollutkaan markkinahintaisia, niin jotenkin yritettiin koroilla fiksata niitä. Niin, no niinhän se meni, siis kiinteätä valuuttakurssia puolustettiin. Joo. Niillä korkeilla koroilla. Ja sitten tavallaan oltiin Suomessa esimerkiksi oltiin revalvoitu, siis Suomen markkaakin ollaan revalvoitu, aina muistellaan vaan devalvaatiota, ei nyt ollut kauhean järkevää ehkä siinä 80-luvun lopulla, mutta no, sitten, se oli vähän huonosti. Niin, sitten kun se kurssi oli tosi ylihintainen, niin sitten jouduttiin koroilla pitämään se valuutta niin kuin maassa. No sitten kun Suomi itse asiassa lähti niin kuin ekana tästä ERM-ekusysteemistä irti, niin mehän päästiin tuommoiseen, niin kuin, ensin se heikkeni tietysti se valuutta. No hyvin voimakkaasti, koska me oltiin pahassa pankkikriisissä silloin. Se itse asiassa veti niin kuin meidän talouden silloin nousu. Silloin oli ihan selkeä vaikutus, että se devalvoitu siis huomattavasti 30% taisi olla, mitä tippui ihan vuodessa sen markan niin kuin arvo dollarin vastaan. Joo, ja mitä tuossa sitten tapahtui? Siinä hetkellä Ruotsi yritti kärvistellä, ne laittoi todella huvittavasti lyhyen koron 500%, siis 500% sait keskuspankista rahaa, kun pidit siellä Ruotsin kruunoissa. No eihän se toiminut, ja sitten tavallaan Ruotsikin päätyi tähän onnelliseen kellumisen tilaan, jota se on jatkanut sitten nämä viimeiset. Eli 20 vuotta. Mutta tästä kuviosta tosissaan on hyvä vaan painaa mieleen, että joo, se ei ollut, että meidän korot ei ollut niin poikkeuksellisen korkeat silloin, kuinka hyvin tuo kellutusaika oli, joka on käytännössä 92-96 väli. Laskevaan korkoon. Laskevaan korkoon ja sitten kuinka alhaalla se olisi nyt. Että niin, ja ehkä tästä sitten voisi sanoa, että jos tuosta nyt palattaisiin tuohon Ruotsin kelkkaan, niin ei se tuosta mihinkään. No ei, siinä olisi varmaan jotain heiluntaa aluksi, mutta niin, se olisi niin kuin siinä. Mutta jos se on markkinahintainen se valuutta, eikä kiinnitetty, niin mitään syytä sen koron ollaan, niin mikä erilainen kuin Ruotsilla ei ole. Emmeköhän pidä tätä käsiteltynä. Näin, siirrytään seuraavaan kalvoon. Tässä on teidän omaa simulaatiota. Joo, meillä on tässä tosissaan, niin tehtiin, tämä oli itse asiassa meidän julkitulon raportissa 2012 ekan kerran, ja nyt tämä on sitten vedetty uudestaan. Meillä on tässä ideana siis se, että arvioidaan talouskehitykseen Ruotsin kruunuun perustuen, enemmänkin ehkä Ruotsin kruunun kurssiin perustuen, niin miten Suomen markan arvo suhteessa euroon olisi kehittynyt. Aika kauhean volatiili.
No niin joo, eihän toi, mutta sit kun tota katsoo prosenteissa, niin tosissaan euro on heilunut enemmän tänä aikana, kun toi meidän teoreettinen simulaatio, eli käytännössä euro. Se on mielenkiintoista, siis euro suhteessa Yhdysvaltain dollariin, se on mennyt, onko se 0,80-60, se on valtava niin heilunta. Ja tässä näkyy hyvin, että miten tota no, niin kuin oma valuutta käyttäytyy. Mm. Tämähän on silleen, että tässä siis tota no, niin, kun tämä markan arvo, tai tavallaan niin kuin käyrä nousee, niin markan arvo silloin niin kuin devalvoituu, eli heikkenee, eikä tuossa tota no vasemmalla kun nähdään, niin tämä skaala on markkaa per euro. Ja tuossa kun meillä on tuo finanssikriisi ja taantuma, niin nähtiin, että se kävi siellä noin tota no, niin lähes 7. markassa, ja sen jälkeen se laski sitten alas tämän meidän kellutuskauden aikana, ja sitten se sidottiin aika tosissaan alhaisella kurssilla 99 sitten tota no, niin EQ ja euroon. Sen jälkeen sitten meidän simulaatio astuu peliin ja se on ensiksi revalvoitunut tuossa IT-kuplan aikaan, mikä olisi varmaan vähentänyt vähän sitä pääomavirtausta, voi toimia ihan hyvän tasapainottajana. Sitten tuli 2001-2002 taantuma, siinä se olisi devalvoitunut ja sitten oltaisiin menty aika tasaiseen, kunnes sitten finanssikriisissä olisi tapahtunut tämmöinen huomattava devalvoituminen. Ja mikä on mielenkiintoista, että tämä loppupätkä tässä, niin kun katsotaan, niin tuosta 2015 eteenpäin, ehkä 2016, niin se olisi ollut pientä semmoista devalvoitumista koko ajan, mikä niin seurata ehkä kikyä, joo, olisi tullut siitä. Ja tota, sitten kuitenkin muu maailman talous olisi vetänyt aika hyvin, niin tota, täällä olisi ollut huomattavia kyllä. Niin kuin, joo, eikö te laskenut sillä, että jos meillä on niin vienti Baltiarallaan 100 miljardia, niin siitä olisi tullut sitten huomattavia 10 miljardia. No niin, se olisi 140 miljardia. Joo, oli tuossa saatu, olisi niillä voitu rakennella kaikenlaista. Kaiken näistä mukavaa varmaan olisi PKT. Oli, joo, kyllä, eikä vähän pikkasen kalliimmat tuontituotteet, mutta olisi ollut sekä noin, sehän yleensä, jos tuontituotteet kallistuu, niin sitten ehkä siirrytään yleensä kotimaiseen. Ja kyllä niin kuin tämmöisen pienen avotaloudella meillä, niin meillä vaan pitäisi olla oma valuutta. Joo, mutta sitten taas tämä revalvointikausi, että esimerkiksi tuon finanssikriisin jälkeen, niin kuin Ruotsissakin, niin olisi sitten vahvistunut. Joo, olisi vahvistunut huomattavasti, joo. Eli tämä vastasyklisyys, meillä on siinä pitkässä jaksossa keskustelua tästä, tämä nimenomaan on varoventtiili, jolla on semmoinen ihana ominaisuus tätä vastasykliä. Joo, ei tarvitse kikyä, ei leikata palkkoja, joo, kiukutella niin tuolla Marsiin valitusta vastaan, no, ja muuta. Mennään tuohon toiseen väitettyyn vastasykliseen mekanismiin, niin liittovaltioon, ja siitä on muutama kalvo sitten. Niin tota, onko tämä nyt, tota, tässä on Amerikan liittovaltion veroerät, että voisitko sä vähän avata, mitä tuolla on? No nämähän on niin kuin sun, mutta tässä on siis tota, joo, tämä on mun kalvo. Niin, sun kalvo, mutta tässä on siis vaan sitä, että miten Yhdysvalloissa on nämä tota NS-kuntien osavaltioiden sitten niin kuin federaatio, liittovaltion verot, ja siitä voisi jokainen ruveta miettimään, että tota, missä kohdilla sen pitäisi sen EU-federaation tai EU-liittovaltion niin kuin verot olla. Näin se on, eli noi siniset kamat on niin kuin mitä voisi ajatella, että on sama kuin EU:ssa. No mutta sitten heti näkee, että ne on niin kuin tuolla yli 10% verokertymää, ja itse asiassa federaatio ottaa paljon velkaa, niin siellä federaation taso on niin kuin 20% huitelee. Ja sitten nämä tota, punaiset on sitten näitä tota, niin kuin tota, kunnan tason ja sitten tota, osavaltiotason veroja, eli siellä se on semmoista tota, vähän samaa luokkaa kuin federaatiossa verankeruu. Mutta sitten jos näitä niinku vertaa sitten tuohon EU-hun, niin toi, meillähän on tämä koko skaalaan tuolla niinku tuplana melkein, että meidän veroastehan on 42%. Joo, siis Yhdysvallat ei ole niinku hyvinvointivaltio siinä, miten Suomi, ja tota, ei ole niin korruptoitunut kuin etelään Eurooppa, mistä rahat vaan sitten, veroarvo on kova, mutta rahat vaan häviää. Joo, mutta ehkä tästä voi muistaa, että jos haluaa tuommoisen jenkkifederaatioon, niin pitäisi sitten veroastetta nousta niin kuin 10%. 10%, niin, meillä sitten yli 50 oltaisiin taas. Joo, ja nyt ollaan varmaan jo maailman neljänneksi suurin, niin mistähän me saadaan ne prosentit. Varmaan löytyy 20 miljardia jostain, kun vähän puristaa. Niin vähän puristaa, niin kyllä. Joo, ja hyvä puoli, että ne menee sinne tätä vastasykliseen liittovaltiomekanismi, joo, sitä, sitten jakaa niitä niin, vähennä tuonne Etelä-Eurooppaan. Tuliko niistä jotain semmoisia viennin vaikutuksia? Niitä piti tulla vissiin ilmeisesti, eikö kaikki positiivisia, että meidän kannattaisi kaikki verotuot laittaa niin, sinne. Niin, se ihmeprojekti, yksi euro EU-hun tuo yli yhden euron takaisin Suomeenkin. Niin, sitten kaikki vaan sinne, tiedäksä, niin sitten odotellaan, kun sieltä alkaa tulee sitä ylijäämää. Hieno systeemi. Näin se voi olla, mutta sitten tuossa vielä sama juttu, eli jos me ollaan tuolla 42%, ja sitten meillä on siellä prosentin federaatiovero siinä. Ja loput menee niin kuin Suomessa pyörii Suomen sisällä, eli kuntiin ja valtioihin. Joo. Ja se hyvä näin, eli jonkinlainen tota,
läheisyysperiaate, ei, no taxation without representation. Okei, jenkit on aika karuja, ne kerää vain 25% veroja, että toki velkaantuu, mutta EUhan on kauhean halpa, että vain prosentti niin kuin meille veron nettomakseli ja sitten niin kuin korkeintaan 4% tulonsiirtoa. Niin. Mutta mitäs, siis tämähän mielenkiintoista, että tämä on niin kuin negatiivinen vero jollekin tota, Unkarille. Ja niin, no se on siis niin kuin tulonsiirto. Tulonsiirto, mutta niin tämmöistähän tulonsiirtoa niin kuin liittovaltiolle, osavaltiolle ei ole, että se on siellä niin kuin se tapahtuu sinne niin kuin henkilötasolla, että joku teksasilaiset saa työttömyyskorvauksia federaatiosta. Niin no, ei kun tämä ei ihan täysin pidä, ei kun nyt tästä, tämä ei ihan täysin pidä paikkaansa, että siellähän on siis tämmöinen järjestelmä, että jos niin kuin, siis osavaltion tota noin, niin, tulot per asukas tai asukasta kohti laskee yhden taalan, niin se oli muistaakseni liittovaltion verot silloin laskee, oliko se 0,30 tai siis 38 senttiä, että tota niin, et siinä on siis hyvinkin voimakas tämmöinen niin kuin vastasyklinen. Aha, joo, joo, toki niin, joo, mutta se veron keruu menee sillä, että Texasilla niin maksaa federaation veroja ja maksaa myös Texasiin ja sille Texasin countyin myös veroja. Juu, mutta, juu, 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 mutta se ei mene sillä, että federaatiosta nyt hirveästi jaettaisiin Texasin kautta sitten hyvää, että se niin kuin kerätään sinne paikallisesti ja federaatio tekee, joo, mitä federaatio niin, tekee. Niin, federaatio jakaa sitten niin työttömyyskorvauksia muuta. Näin, ja sitten joo, pyörittää joo armeijaa ja niin, juuri kaikkea näin, nyt juuri tekeekin siellä. Joo, kyllä. No, mutta kuitenkin huomattavasti pienemmällä joo skaalalla, kun joo, täällä kyllä ollaan niin kuin tekemässä. No sitten tämmöinen lisäkalvot tässä niin kuin vaan, että siellä Puerto Rico teki jotain hassua. Joo, no ne, mä en muista, miten sen oikein meni, mutta joo, siis ne tota, siinä meni, tota, että velkaa ruvettiin ottaa aika paljon, ja sitten se, kun liittovaltio ei pelasta näitä, niin sitten kun velkajärjestely odottaa, tai odotti. Joo, mutta mitä tuossa niin kuin näkee, että toi on samalla tasolla kuin Suomella nyt tämän 18,8 miljardin jälkeen tämä Puerto Rico, ja siellä mentiin velkajärjestelyyn, siis lähes kaikki muut EU-maat on yli sitten siellä Suomen tason. Joo, kyllä. Mm. Mutta sitten kaikki nämä niin kuin turvalliset osavaltiot, niillä on niin kuin 10 ja 20 prosenttia joo, välissä se velka. Joo. Nyt se tosi nousee melkoisesti. No nousee, ne joo, kyllä totta. Mutta varaa on nousta. Varaa on, mutta niitä ei sitten liittovaltio pelasta. Ei pelasta, joo. Siellähän tota, jotenkin sitäkään ei muisteta tätä Amerikan liittovaltiota vertaillessa, että no bailout ja jopa kunnioitetaan kun sitä, siellä. Ei sitä haluta muistella, se no bailout, kun se meni silloin 2011. Joo, joo. Mm. Ja sitten tuossa on tuollainen pieni graafi, että kansa sitten, jos ne on velkajärjestelyä kokeneessa maassa, jossa on ylivelkaisuutta, niin ne äänestää jaloillaan siellä. Mm. Toki Amerikassa se vähän helpottaa, kun ne puhuu sitä englantia. Joo, ei se siellä se toimii. Se, niin, joo, siellä meillä on vähän joutuu sitten GDP-korttiin. Että. Mutta kyllähän se näkee EU-maissakin, jotka ovat austeritipolitiikkaa tehneet, niin kyllähän siellä kyllä on varsinkin nuoret lähtee. Latviat ja kreikkalaiset tätä nuoret lähtee joo, kyllä, sitten joo, muualle, joo, jos pystyvät. Joo, aivan. Näin. No sitten tota, tässä on mitä Britannian propagandakoneisto hyi käytti Brexitin yhteydessä. Ne sanoivat, että mehän olemme nettomaksaja, me maksamme melkein prosentin. Mm. Ja tähän tietysti kuulostaa vähän kornilta, kun just sanottiin, että Amerikassa se on 10% tai enemmän, mitä te nyt sinne ruikutatte. Mm. Mutta selvästi tämä prosenttikin järjestyi niin paljon, että lähdettiin EU:sta pois. Mm. No Suomikin on siellä ja sitten täällä on nämä Frugal Four maat ovat kaikki juh, siellä, ja siitä voi jonkinlaisen korrelaatio sanoa tähän EU-tukipakettiin. Kyllä, joo, siitä voi ehkä laskeskella vähän. Mutta Italiahan on ollut tähän asti mielenkiintoisesti maksaa, nettomaksaja, joo, mutta no, mitäs sille käytän tukipaketin jälkeen? No sehän saa sieltä aika paljon, no, et, tota, jos se menee läpi, että sehän käännähtää ihan täysin. Että, tota, Ranskakin saattaa ainakin pankkituki, jos faktoroidaan, niin joo, kyllä varmaan, kyllä varmaan joo, pyörähtää, että ei tässä, siis tuo nettomaksajien nyt kyllä osuus tässä varmaankin pienenee. Joo, eli voitaisiin tätä. Mutta se otetaan vielä, EU ottaa velkaa. Niin näin, eli sitten seuraava askel tässä on, että onko tällä ehkä joku vaikutus, jos meillä nyt on tämä no bailout rikottu, otettu velkaa, ja sitten vaikuttaako tämä ehkä osavaltioiden käyttäytymiseen sitten. Niin, totta kai se vaikuttaa, jos ruvetaan, tai sinne, jos jaetaan rahaa, niin se totta kai se vaikuttaa. Joo. Että eihän niin kuin Yhdysvalloissa on se kaikki jollain tapaa niin kuin vastikkeellista siinä mielessä, että se menee työttömyyskorvauksia ja kaikkeen muuhun. Että tota, siellä nythän tämä menisi niin kuin käytännössä, vaikka se millä tavalla esitetään, että se menisi niin kuin esimerkiksi niin kuin koronakriisin hoitoon, niin sehän menee sinne valtion budjettiin, joka vapauttaa niitä varoja johonkin. Muun muassa on fiskaalituki, eikä mitään muuta. Ja tässä tapauksessa velkatuki vielä. Joo. Että ei se niin kuin, tämä on taas niin kuin, tämä on tämä sumutus vaan, niin, mitä tässä niin kuin. Olisiko tässä tämmöinen ilkeämielinen tarinakaari, että nämä ensimmäiset kaksi kalvoa sanoo, että se
korkotaso ei nyt tässä omassa valuutassa ole kovin paha asia ja ei ongelma oikeastaan ollenkaan. Ja markkikin oli kohtuullisen vakaa, se auttaisi vaan niin. Niin, markkikin, se valuuttakurssikaan ei ole minkäänlainen ongelma, itse asiassa se on niin kuin etu, koska se on vasta syklinen. Ja niin, kyllä. Sitten taas kun näitä liittovaltiokalvoja katsoo, niin vähän tuntuisi olevan niin kuin aika lailla liikaa velkaa, vähän joka tasolla, jota halutaan lisätä. Kyllä. Verot tuntuisi olevan niin kuin huomattavasti korkeammalla tasolla kuin Amerikassa. Joku voisi sanoa, että melko tapissa. Mutta niitäkin haluttaisiin lisätä. Lisätä, joo. Eli EU-vero nostaa prosentista kohti 10%, tämän nykyisen 42% päälle. Ja sen päälle sitten on tämä ehkä jonkinlainen moral hazard tästä niin kuin rahanjaosta. Joo, ja se on ihan oikeasti kysymys, että jos EU tosissaan tulee tämä liittovaltiotaso, niin nostetaanko me se vero sinne meidän vero nostetaan 50 vai supistetaanko me sitten sieltä niin kuin itse. Supistaminen siinä käytännössä käy. Niin. Ja se kyllä iskee sitten meidän niin kuin esimerkiksi niin kuin hyvinvointivaltioon. Niin, 10% BKT:stä otetaanko puolet valtiosta budjetista vai puolet tuolta kuntapudjetista. Että ja tätä pitäisi todellakin nyt keskustella ja miettiä, kun EU näin tehottelee. Tai sitten pitäisi olla aivan jäätävän rautaiset neuvottelijat, jotka ottaa sieltä niin kuin melkein kaiken, mitä jaetaan sinne yhteiseen budjettiin takaisin. Veuraa niin kuin nettosaajakseen kyllä. Niitä meillä ei kyllä, tiedätkö ole. Että se pitää niin kuin, enemmänkin ne on antamassa kaiken, mitä ne haluaa niin kuin saada. Joo. Että näyttää siltä, että meillä on niin kuin enpä sano tuolta. No mutta katsotaan, tämä ei välttämättä toimi kovin hyvin niin kuin kuulijoille, että jos olet kuuntelemassa tätä Spotifyssa tai muualla, niin katsokaa tämä videojakso, mutta katsotaan, laittakaa palautetta. Kiitos Toni ideasta. Ja kyllä, tämä oli, oli loistava. Joo. No mutta kiitoksia Tuomas tästä valmistuksesta. Kiitoksia. Kiitos. Joo, moi.